Ja kaikki lähtee liikkeelle tästä välimaan hyvästä taklauksesta kohteena Mike Brennan. Sen jälkeen katsotaan mitä tapahtuu. Brennan käy siellä tökkimässä kaikkea. Sitten ilmoittautuu kähinään Patrick Moisio. Ja tämän jälkeen kun Moisio lähdetään viemään jäähypenkille keskialueella, käynnistyy sitten uusi kapina, jonne myöskin Moisio haluaa mukaan. Ja nyt on mielenkiintoista kuunnella nämä tuomiot. Brennan ottaa 2+2+10 minuuttia. Eli 11. Ja Steven Zalewskille tehopisteet nyt 3+3 eli 6 pistettä. Ja sitten mennään. Sitten mennään. Mike Brennan ja Patrick Moisio lähtevät haastamaan toisensa. Ja tätä oli jo haussa tuossa ottelun ensimmäisillä minuuteilla. Ja sitten mennään. Moisio ottaa pientä niskavoittoa, mutta tämä homma ei ole ohi. Nimittäin oikealla kädellä paukuttaa sieltä vielä Mike Brennan pari perille. Ja tässä nähdään yksi tämän kauden ehdottomasti parhaista väännöistä. Näitä ei nimittäin kovin paljon ole tälläkään kaudella nähty. Ja se on maali sitten siinä. Hiukset pois silmiltä ja suihkuun. Ja Brennan siellä vielä näyttelee vähän, että tuleeko joku muukin. Nimittäin nyt on lämpö päällä. En tiedä, soiko siellä sitten korvissa legendaarinen Survivorin Eye of the Tiger. Ja ei siinä yhtään kaideta. Ja kyllähän tuossa alkukahinoissa, mitä ei vielä meillä kuvissa nähty kunnolla, niin Brennanhan antaa sinne aika muutaman maukkaankin osuman nimenomaan tuolla oikealla kädellä. Takoo kyllä erittäin hyvin ja siinä näkyy se pohjois-amerikkalainen kokemus kyllä näistä hommista. Mutta miehekkäästi painaa Patrick Moisio, 22-vuotias TPS kasvatti vastaan. Moisiollahan oli viime kaudella polvivamma, jonka vuoksi hän ei pelannut ollenkaan viime kaudella.